Onpa täällä nyt jolakaa irti. Voi vittu. Ihme pelastuksia sulla väliin. Jep. Tää on just tämmönen paikka, missä kuuluu oli hidasta, kun kattilat vaan lentelee. Sä näet, että ton rampa tulee. Tää on vittu kipeä. Kun räjähtäkää niin. Ei jumalauta. Ja vittua. Vittu tää on hyvä peli oikein. Niin. Mä jotenkin tykästyy. Tästä voi tehdä kokonaisen walkthrough-sarja. Häh? Kokonaisen semmosen kiehtää sarja, missä pelastaa kaikki läpi. Se ois komiota. Tuu mä kusen hunajaukia. Heitetään tuon ihan varmaan. Niin jo. Ei jumalauta. Vittu. Sairas tervoilu. Ei jäpä duunaa. Pakki legennästä. Siltä näyttää. Aivan hienoa. Uskon. Vittu tää on hienoa. Tappaa ja ampuu ja veri lämpää. Mä oon aina unelmoinen tappamisessa. Tässä pelissä. Voi vittu, mä oon ihan saatana umpikuja. Voi vittu! Missä vitusta kaikkea on? Tännekin pääsee. Mitä näistä käy? Mä en tiedä. Se on tullut ihan epäselvää vai? Joo. Joo. Mä en oikein kauheesti pelannut. Kunne. Mä en tykännyt tästä. Et tykkää. Se on ihan vitu loistava. Liian vaikea muu. Mä kuolin koko ajan. Kuolitko? Kuolin. Mikä sulla oli vaikeus? Tää sama kuin muu. Varmaan. No. I'm around. Säkkii pois, säkkii pois, säkkii pois. Ja vittu mä haluun nyt jonnekin. Silmät targetissa vittu kuolee. Tapa sut. Tapu perheen. Whole fucking family. Ja vitus mä voin jatkuvasti selviytyä. Tämmöstä ihan vittu kyperissä tilanteessa. Sulla on lahja. Sä oot valittu. Ei ollut. Ei vittu. Olisi vaan kiva tietää, nyt alkaa löytyä. Ei vittu, ihan vittu pilkku pimeät. Näitä löytyy jatkuvasti. Mä en löytänyt sitä biisiä. Mitä biisiä? Huo. Sopis tää kyllä hyvin. Mä olisin laittanut se sitten. Meni pieleen. Tuo pervo jatka. Tää päässyt edes mihinkään. Kun ne johdattelee mua. Ne vainoo mua. Mitä tää on? Kolo vissiin. Missä? Täällä. Niin. Oho, verta. Taas tommoinen. Ylöspäin menee vielä. Kun se menee muuten niin? Onko se reikä seinässä? Mikä se on? Tää jumalauta. Voodoo sitten. Jumalauta. Onko sä nähnyt ton? Almados. Onko sä nähnyt ton?
Mitä vittua? Almanukke, en mä et nyt vilkkuu pääs. Almanukkeen keräilee. Onko sä ikin nähnyt semmoista? Ei. Mitä helvettiä? Mitä siitä käy? En tiedä, susta tulee varmaan alma, kun sä keräilet niitä tarpeeksi. Almanakka. Oho. Tää jumalauta. Sä suututit ne jonkun helvetin isoja vittumaisia. Onko... Ei täältä päässä enää pois. Jaa, nyt tästä pääsee. Oho. Hei vittu! Jumalauta! Vähän vittu sairasta. Se on minua putki. Ei, mutta yhtäkkiä tommonen Kuka musiikki. se hitsaa? Tää vittua. Kummitukset hitsailee, nyt meni pelottava. Tää ohjainkin vibraa ihan saatanasti. Siinä on... Jumala! Näit sä? Näit sä se? Mä en nähnyt mitään. Eikö sä nähnyt sitä? Tomias nyt. Hei vittu. Vähän vittu sairasta. Joku vittu pikkutyttö. Jaa. Se on kuollut. Näköjään. Ehkä. On se. Tää jumalauta kun ruikkas nassuu. Hei, eikö jossain elokuvassa ollut sillä kun höyryä meni johonkin, sinne näki ne kummitukset sitä kanssa? Oikeesti. Joo. Kato kun höyryä meni, sit se törmäsi siihen. Tai jotain. Toimiiko? Se oli muuten scary movie. Jaa, no ei se varmaan sit toimi. Toimiiko se ihan oikees? Elämässä tai VR. Ei taitaa. Eli oikees elämässä. Nyt Hei mitä näit sä? Väikkö? se meni matoi. Mikä vittu riivattu pikkulapsi siellä meni satana seiniä pitkin. Hyi saatana, nyt on sitä mielikuvaa. Tää alkaa mennä jatkuvasti sairaammaksi ja sairaammaksi. Se on ihan hyvä. On mut. Varasti. En mä tiedä kestääks mä tätä enää kauan. Oikeesti. Tässä on Shinsei. Tässä oikeesti musiikki saatu ihan helvetti pelottava kuuloseksi. No, Ihan kun kattois jotain ihan helvetti hyvää kauhua. Elokuva shittiä. Oho, vittu. Lohikäärmeitä. Palankohan mä äsken heti? Ei. Joku palan Jos sä otat vähän damakea. Vittu kiva. Damake. What the fummage? Tää vittua. Tää muistuttaa sitä kohtaa siinä yhdessä pelissä, missä Katot valo elämä. Skyrimissa puhun. Oho. Jumalauta, se sekos päästä. Tää alkaa oikeesti menee jatkuvasti sairaammaksi ja sairaammaksi. En mä niinku ekan 5 minuutin aikana ajatellut, että tää ihan näin kipeäksi alkaa mennä. Mä luulin vaihtaa jotain huhu. Mistä toi pauke kuuluu? Ne putket paukkuu siellä, joku saa ne räjähtelemään. Ja se, joka ne haluu räjäyttää ja... Nyt sun pitää löytää tie ulos ennen kuin vankialla räjähtää. Räjähtää? Sellaisia luki alhaalla. Joo. Toivottavasti mä en. Ei vittu. Kun haulikko santaa ja Piippumies. Master of slow-mo. Ja Oh. Master of slow-mo, master slow-mo. tää oikeesti ihan vitu mielevikäs sitten. No nyt on pelkkää ampumista. Oho. Tämä saatiin jo paskahalvaus. Mikä niinku... Tää on jossain vankilassa. Kuin noi haluu tätä ampua? Sä oot vankikarkuun. Onpa. Joo. Ja ilmeisesti Amerikassa ammutaan kaikki vankikarkuun heti kun ne nähdään. Niin. Oho. Amerikassa on semmonen käytäntö ja sieltä tulee heti tiedätkö kaikki erikoisjoukot ja varmaan tuolta sä oot ajanut rattijuopumuksesta. Rattijuopumuksesta joutunut linnaan, niin jos sä karkaat sieltä sut ammutaan, sut perään lähetetään 10 erikoisjoukkoa ja meillä on haulikot ja granaatit sun muut vehmeet. Mutta kun amerikkalaiset tekee tommosia vitu ylilyöntejä. Ne on ylilyönti ihmisiä. Sitten ne luulee, tiedätkö mikä on koomista amerikkalaisissa? No.
Ne luulee, että kaikki maailman asiat te keksinyt. No niin. Oi vittu ja kevät. Ja Näkyy kyrpiä mustavalla, kun se näkyy vähän. Oho, Psycho Bitch. Aika paljon sä oot nyt löytänyt. Eiks niitä yleensä sit ole löytynyt oikein? En mä tiedä, että mä kauhean pitkälle oot pelannut. Onko se tätä pidemmät päässä? No, Et oo varma. no, kun mä pääsin toiseen kenttään. Joo. Se oli joku slummepaikka. Vittu se kuulostaa pitkältä. Mä en oikein muista sitä. Nyt on vissiin aika usein tätä vielä. Joo, no sitten on varmaan 2 vuotta vai vuosi, kun mä toin. Joo, se selittää vaikka paljon. Pitääkö sä vittu retardin matkiin? Vittu mikä fiili. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? En tiedä. Tää on joku ökkömälli ääni. Mitä vittua? Mitä tapahtui? No. Se oli siinä. Lopetetaanko tää? Joo. Alkaa järkyttää liikaa vielä. Näkemiin. Näkemiin.